No niin, Jasmana täällä taas, terve pitkästä aikaa. Tänään puhutaan laulusoundista. Törmäsin vaan tuolla muusikoiden netissä tällaisen keskusteluun, jossa käyttäjä Triskal tuskaili, että niiden laulu piikittää. Nyt sattuu vaan korvaan, tosi päällekkäyvä ja näin poispäin. Ja mikkinä on ollut TLM-103, ihan perus tommonen laatunoikun mikki. Vähän kiree monien mielestä. Mä en sitä monesti käytä, kun jos joku soundi on tumppu, mutta kyllä sillä pärjää. Paskemmillakin mikellä on äänitetty levyjä. Ja lähiaikoinakin itse asiassa. Mitäs? Sä jotain hakenut ongelmakohtia tässä EQ:lla ja lyönyt lyttyyn sitä kompuralla. No, mulla sattuu olemaan tässä aikaa, kun mä venaan, että yhdet projektifailit tulee tuolta netin yli, niin ajattelin katsoa, että mikä mättää. Eli tää kuulostaa tältä. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. Okei. No, ensinnäkin se on aika lytyssä. Sit se on säröllä. Ja sit se on tosi ohkane, ei oo kauheasti botneja. Ja sitten toisaalta sieltä puuttuu myös, katsotaas tuolta analysaattorin. Tasan niin, ei niin. Käy onnen! Yläharmoniset kokonaan. Toiset toiset rämpi. Monesti on huomannut, että täällä... Tai no hei, mä palaan näihin ala- ja yläsävelsarjoihin kohta. Mut mikä tässä on, siis tämmöstä peruskekkarihonotusta, miksi tää sattuu korviin? Miksi? Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpi. No se johtuu siitä, että syystä tai toisesta. Mä oon huomannut jotkut... Hyvät kollegatkaan ei usko siihen, mutta mä oon ainakin huomannut, että mikki kuin mikki, niin siellä tulee resonansseja tuolla täällä verkon sisällä ja rakenteissa ja näin poispäin. Ja sitten jos ne on väärin kompressoitu ja ei ole oikein haettu niitä ja whatnot, voi tulla myöskin etuheijasteita sieltä sun täältä, niin ne on ne, jotka rupeaa piikittää. Lähdetään käymään läpi tuolta yläpäästä. Tätä pannaan equalisaattori tosi tiukalle kuulle. Jonnekin tonne, no, lähemmäs 100. Ja pengo taas. Eka taajuus. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpii. Niin ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. Tasan ei käy onnen lahja, toiset Voisiko rauhoittua, jos otetaan ihan kunnolla alas? Tasan ei käy onnen lahja, joo. Toiset rypee, siellä toiset löytyy. Rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpii. No. Ja minun täytyisi tyytyä siihen. Seuraava vieläkin honottaa ja sattuu. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset... Sitten tää nyt taitaa olla jo aika tuolta akustiikkapuolelta, mutta... Huone. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. No. Tasan ei käy onnen... No joo, no mut nopeasti sieltä löytyy kaikki, niin kuin huomasitte, niin löytyy kaikkea muutakin taajuutta, mutta kuunnellaan nyt alkuperäistä. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpii. Ja sitten nopealla filtteröinnillä. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee, toiset rämpii. Vielä siellä huutaa. Tasan ei käy onnen lahja, toiset rypee,
toiset rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. Tasan ei käy onnen lahjat, toiset rypee, toiset rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. No joo, tää on kompressoitu niinku alun perinkin, niin niitä on helkkarin paljon helpompi kaivaa noita resonansseja ennen kuin sen kompressoi. Tätä tekniikkaa kutsutaan myöskin niinku sonic microscope. Hässäkäksi mä käytän sitä aika paljon, koska no, varsinkin kitaroissa, niin tää on ihan ehdoton, jos ei ihan oikeesti oo tyypeillä hyviä kamoja. Mutta näitä voi ottaa vieläkin rankemmalla kädellä kuin tässä. Ja katso ajan kanssa tarkemmin. No, mites sitten seuraavaksi? Avataan vähän, pannaan tuonne toi mittari. No. Tasan ei käy onnen lahjat. Avataan tänne vähän yläsävelsarja ja sitten haetaan vähän runkoa tonne. Tasan ei käy onnen lahjat, toiset rypee, toiset rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. Tasan ei käy onnen lahjat, toiset rypee, toiset rämpii. Ja minun täytyisi tyytyä siihen, mitä elämä mulle lahjoitti. Tasan ei käy onnen... Jos lähdettiin tästä... Tasan ei käy onnen lahjat. Ja päädyttiin tähän. Tasan ei käy onnen lahjat. Mut tältä pohjalta. Varokkaan niitä resonanssipiikkejä. Ne tuo sen, että miksi pää hajoaa, vaikka periaatteessa kuulostaa niinku suht selkeältä. Jos olisi päässyt siihen alkuperäiseen failiin, jota ei ole kompressoitu eikä esi-EQ-tettu, niin tästä olisi paljon enemmän aikaa, mutta tältä pohjalta. Nähdäänpä